Vinksien rockbändi lupautui esiintymään bändikisassa, mutta kuvion sekoittivat Ogron ja hänen velhonsa. Voimattomat velhot pelkäsivät kostonkeijuja henkensä edestä, ja vinksit päättivät auttaa heitä. He matkasivat oikeuden keijun luokse ja ennättivät ajoissa bändikisaan. Jäätorni. Jääkeiju. Tässä olen, kuningattareni. Aurora, onpa kiva nähdä. Mitä asiaa? Amazonin keiju Diana ei saanut vinksejä pysäytettyä. Hän sanoi minulle, että ihmiset voivat muuttua. Vinksit vaikuttavat rohkeilta. Meidän täytyy nujertaa Sibyllan suojeluksessa olevat velhot. Ihmiset ovat yhtä syyllisiä kuin velhotkin. Emme voi hyökätä Sibyllan luolaan, mutta voimme pakottaa vinksejä tuomaan heidät. Tehdään niin. Mutta... Mitä? Kukaan ei saa taittaa hiustakaan nuorimman keijun, Roxin, päästä. Onko selvä? Kyllä on. Oikeuden keijun Sibyllan on parasta pysyä poissa. Jääsielu, käsken sinua! Mene ja ota hyytävään syleilyysi aivan kaikki mahdollinen, joka vain osuu tiellesi. Tee ihmisten maailmasta lopputon jäinen aavikko. Olet vapaa! Tee tuhosi! Ilma tuntuu viileältä. Ehkä sen takia, kun aurinko laskee. Hei, tytöt! Älkää vaihtako aihetta. Bändille pitää keksiä nimi. Entäs Winksit? Levytyssopparin takia nimen pitää olla parempi kuin kuusi Love and Petin tyttöä. Winksit on vähän laimea, kun siinä ei ole... särmää. Entäs atomiset blondit? Stella, nimen pitää sopia kaikille, eikä vain sinulle. Oli tosi kilttiä auttaa meitä bändikisassa. Kiva kuulla, olen iloinen puolestasi. Oikeesti. Miten kauniisti sanottu. Vaikutat yllättyneeltä. Riven kiltti. Tarvitsen vain aikaa miettiäkseni. Okei. Oli todella loistava fruttimusabaarissa. Kiitos. Tietysti minähän olen vähän puolueellinen. Ai niinkö? Ja miksiköhän mahdat olla? Olet täydellinen. Pidän atomiset blondit nimestä. Niinkö? En. Hei! Tosi hienoa, että saitte sopparin Jasonin kanssa. Aika outoa. Koko juttu alkoi, kun me yritettiin auttaa Muusaa. Mutta se ei varmaankaan ole viimeinen yllätys. Mitä? Ah, tulipa kylmä. Artu, hiljaa! Rauhoitu! Hei, Vinksit. Nebula! En tullut taistelemaan, vaan välittämään viestin. Se on kuningatar Morganalta. Jos ette tuo mustan kehän velhoja hänelle, niin te kärsitte pohjoisen jääkeijun Auroran hyytävän kylmästä kostosta. Hän on jo uhkailut, mutta me ei pelätä yhtään. Aurora ei kohdistanut jäistä kostoaan teihin, vaan ihmisten maailmaan. Mitä tarkoitat? Onko se siis jo alkanut? Kyllä vain. Vain te voitte pysäyttää sen. Miten kamalaa! Pohjoisen meret alkavat jäätyä. Pian jää etenee paljon kauemmas, kunnes lopulta koko maapallo on jäätikön peitossa. Kerro Morganalle, että me pilattiin hänen juonittelut jo kerran, ja me tehdään se uudestaan. Aika ei riitä jutusteluun. Te joko tuotte mustan kehän velhot, tai tuhoatte rakkaan planeettanne. Hänen kuumeensa on noussut.
Dumanin tila huononee. Taikamme eivät tehoa tähän outoon sairauteen. Musta kehä on loppunne. Mistä hän puhuu? Hänen pitää levätä. Kerromme teille, jos hän heikkenee. Tuo idiootti melkein pilasi kaiken. Keijut ovat jo epäluuloisia. Pitää olla varuillaan. En pidä tästä paikasta. Mutta täällä on turvallista. Keijujen lakien mukaan Sibillan luola on pyhää. Oikeuden keiju toivottaa kaikki luokseen saapuneet tervetulleeksi. Hetkemme koittaa pian. Meidän pitää olla kärsivällisiä siihen asti. Meidän on löydettävä se keiju. Ei, vaan meidän. Vain me voidaan pysäyttää Aurora. Aivan niin. Me tiedettiin, että joudutaan tiukkaan paikkaan. Me tiedettiin, että velhoja suojelemalla me saadaan Morganan vihat niskaamme ja uusia ongelmia. Bloom, muistathan olla. Olen varovainen, tarkkana ja kutsun tarvittaessa apua. Ai, luetko nykyään ajatuksia? En, mutta hoet tuota samaa koko ajan. Meidän pitää mennä. On hommia fruttimusabaarissa. Arto tulee kanssanne. En voi ottaa sitä mukaan. Käykö, poika? Ole kiltti, Jouko. Roxy, meidän pitää jutella. Älä vastustele minua. Haluan auttaa sinua. Roxy, oletko kunnossa? Joo, ei hätää. Kaikki hyvin. Alkoi vain pyörryttää. Hei, Faragonda. Pimeän velhot ovat säilöneet kaikki voimansa tähän mustaan kehään. He ovat voimattomia. Ogron haluaa, että annan sen Morganalle antautumisen merkiksi. Hän ei tule hyväksymään sitä, koska se päästäisi velhot liian helpolla kaiken sen jälkeen, mitä he ovat tehneet. Harteillanne lepää raskas taakka. Niin juuri. Eli kohdataanko me Morgana vai suostutaanko me hänen kiristyksiinsä? Se on vaikea valinta, mutta taidatte haluta hyväksyntääni ettekä vastausta tuohon. Mitä oikein tarkoitat? Olette jo sydämessänne tehneet valinnan, koska olette rohkeita ja nokkelia tyttöjä. Nuo ominaisuudet kulkevat käsi kädessä saamienne sydänten kykyjen, eli loviksien kanssa. Seuratkaa vain sydämenne ääntä. Wings! Sulla on voima, tää voima on naisten sun antaa.
keijua. Hei! Onneksi tämä taisto ei tapahdu taikaulottuvuudessa. Seuraukset olisivat kamalat. Olet oikeassa. Maa on rajatumpi alue, joten vahingot ovat vähäisemmät. On tärkeää, että Ogron ja muut velhot pysyvät Sibyllan luolassa. He ovat siis turvassa. Aivan niin. Jopa Morgana kunnioittaa Sibyllan luolan koskemattomuutta. Roksi, tule luokseni. Tiedämme, että voi kieltää kohtaloasi. Ystäväsi häviävät ja vain sinä selviät. Minä odotan sinua. Pohjoisen keijun Auroran palatsi on jäätornissa, suuressa jäälohkareessa, joka leijuu ilmassa. Me ollaan siellä pian. Hei, katsokaa tuonne! Rahtialus on jämähtänyt jäätikköön. Hiljaa! Apua! Auttakaa! Kuulen jonkun huutavan. Tytöt, mennään! Missä miehistö on? Ehkä se huuto oli harhaa. Ups, kuuluisat pikat sanat. Auttakaa! Tuli nuoli! Varokaa! Lumottu verho! Ei olisi kannattanut suututtaa meitä! Kiitos, pelastitte meidät. Sankarimme. Laivamme juuttui jäähän 3 päivää sitten ja yllättäen nuo otukset tulivat. Meidän piti lukita itsemme sisälle. En ole koskaan ennen matkoillani nähnyt mitään tuollaista. Tämä taisi olla pohjoisen keijun kepposia. Niinpä. Voitte lämmitellä tämän avulla ja puolustautua sillä, jos ne kamalat otukset palaavat. Selviätte pelastajien tuloon asti. Nyt voitte kutsua apujoukkoja, sillä korjasin laivaradionne. Se kaipasi vain paria johtoa ja taikuutta. Emme tiedä, miten kiittää teitä. Teette sen uskomalla meihin. Olen kyllä enemmän rantaihmisiä. Tuo on jääkeijun linna. On vaikea päästä lähemmäs. Mitä me nyt tehdään? Minä hoidan tämän. Villi syke! Noin, me saatiin lisäaikaa.
tytöt. Onneksi me tiedetään jo ennestään, mitä etsiä täältä. Me ei kohdata pääkeijua ensimmäistä kertaa. Jokaisella heistä on oma voimanlähde jossain salaisessa piilopaikassa. Aivan kuten Dianalla. Yritetään löytää voimanlähde. Luulenko vaan, mutta eikö me juuri menty tästä? En tiedä. Käytävät näyttävät samoilta. Me taidetaan olla jäälabyrintissä. Jatkakaa matkaa! Me hoidetaan nuo! Kristallivalo! Tuonne päin! Varokaa! Jäinen luonto! Jäähenkäys! Nyt on meidän vuoro, Roksi! Raekuura! Tästä saatte! Tule! Liity meihin! Nyt on täydellinen aika! Hankkiudu tunkeilijoista eroon ja käänny heitä vastaan! Mikä hätänä, Roksi? Hei, tuntuuko teistä siltä, että soturikeijut luovuttivat vähän liian helpolla? Ei jäädä ottamaan selvää. Mennään. Mikä vielä, Bloom? Nuo jääotukset luovuttivat vähän liian nopeasti. Ehkä niin. Mutta miksi ne niin tekivät? Kerronpa syyn. Se oli juoni meidän päämenoksi. Juuri niin. Me ollaan nyt sokkelon keskellä. Täältä ei pääse ulos. Liity meihin, niin pelastut. Kukaan ei satuta sinua. Kiitos, Morgana. Seis! Jos satutatte heitä, satutatte minua. Menkää kauemmas. Roksi, se toimii. Mitä ikinä teetkin? Luottakaa minuun. Meidän pitää yhdistää voimamme, niin mitään pahaa ei tapahdu. Taivaayhteys! Pärjäsitte tosi hyvin. Olen Aurora, jääkeiju. Olen kuullut teistä hurjia juttuja ja nyt tiedän ne todeksi. Lopeta tämä pelleily! Lopeta jäädyttäminen! Morganan koston pitää päättyä! Pitelen käsissäni myräkkää, taikaenergiani lähdettä. Vain tuossa pieni ripaus tästä riittää jäädyttämään koko universumin. Legendan mukaan vain kylmäsydämisimmät voivat hallita tätä. Pysykää kaukana! Aistin, että sisällänne on suuri tulienergia. En halua, että tuli ja jää taistelee, joten antakaa, kun juoksen myräkän kanssa pois, niin säästän rakkaan maanne. Mitä tuo tarkoittaa? Voidaanko me luottaa sanaasi? Soturikeijut, he pakenevat! Yritit vain harhauttaa meitä, jotta he pääsevät pois. Aivosi käyvät vähän hitaalla. Olette jääneet tänne vangeiksi. Me ei päästä pois. Mitä ajattelit tehdä? Teidän pitää odottaa. Saatte tietää aivan pian. Ongelmanne ovat vasta alkaneet. Yritän auttaa häntä taijallani. Oh. Nyt teidän pitää harkita Morganan tarjousta, vai mitä tytöt? Seuraavassa jaksossa Aurora ja Nebula aiheuttavat vakavia ongelmia ja vinksit taistelevat pysäyttääkseen soturikeijut.
Ystäviään aina rohkeasti puolustava Bloom joutuu vaarallisen haasteen eteen.